No niin. Tästä tuli sitten semmoinen Henrik Haapala-päivä ja se eka peli on nyt alta pois, niin miltäs tuntui pelata? No ei tullut kyllä Henrik Haapala, että kyllä oli paljon kavereita kiittämistä ja onneksi voitettiin tänään, mutta olihan se totta kai vähän pitkästä aikaa pelata, niin vähän erilaista, mutta että onneksi nyt on saatu tuo eka peli ja nyt mennään eteenpäin ja koitetaan päästä parempaan kuntoon. Miltä tuntui ylipäätään palata kotiin? Fanikki otti aika lämpöisesti vastaan. Oli kyllä tosi hieno. Pakko kyllä sanoa faneille todella suuret kiitokset. Että on kyllä, oli kyllä hieno palata ja sai ainakin peli tätsiä siihen heti alkuun. No olihan se pelikin nyt ihan ok. Että siinä varsinaisella hieno maali ja sitten vielä pilkuilta ratkaisu. Niin miltä tuntui, kun pääsi heti onnistumista makuun? No niin, on vaan kaksi tilannetta, mutta totta kai se on kiva tehdä maali ja auttaa joukkuetta sillä, vaikka vähän muuten tuntuu vaikealta, mutta onhan se totta kai kiva, ei me sitä voi kieltää. Miten sä ylipäätään tänään näet tämän pelin, että millainen se oli meidän näkökulmasta katsottuna? No ehkä vähän välillä sekavaa mun mielestä, mutta on ekoja pelejä tässä, mutta Ilves pelasi tosi hyvin, että tukki keskialue ei oikein päästy hirveästi suoriin hyökkäyksiin tämän paikoille, että kaveri pelasi kyllä hyvin ne ja ehkä pitää olla vähän noissa lopuissa skarpimpi, niin kuin itse oma vikahan se oli, mutta niin kuin yleensäkin kaikkien, että pelataan yhdessä ja